Suomalainen Pasi miehistönkuljetusajoneuvo on laajasti käytössä erilaisissa rauhanturvatehtävissä. Vaunun suosio perustuu siihen, että se on varsin kustannustehokas ja onnistunut yhdistelmä omasuojaa, toimintavarmuutta sekä maantie- ja maastoliikkuvuutta. Pasi on laajasti puolustusvoimien käytössä kotimaassakin, mutta tämä video keskittyy lähinnä YK-vetoisiin kriisinhallintamissioihin. Vinkkinä aiheesta kiinnostuneille Martti Tikalta on tulossa keväällä 2021 kuvateos Pasin rauhanturva- ja kriisinhallintatehtävissä. Martti tarjosi tähän videoon muutaman tärkeän valokuvan ja videoklipin, mistä iso kiitos. Suomessa havahduttiin 70-luvulla, että jalkaväältä puuttuu liikkuvuutta. Panssarjääkärillä oli muutamia PTR:iä, osa joukosta käytti maastokuorma-autoja, mutta pääosa porukasta liikkuu ihan traktorivetoisesti. Kriisin aikana kalustoa olisi täydennetty siviileiltä pakko-otettavilla maastoautoilla. Suomalaisia rauhanturvaajakin oli palvellut maailmalta jo 50-luvulta alkaen, ja kentältä oli tullut viestiä, että jonkinlaiselle panssaroidulle miehistönkuljetusajoneuvolle voisi olla käyttöä. Ensimmäisen mallin rakentaminen lähti nimenomaan rauhanturvaajien tarpeesta. Tehtävä annettiin Vammaskosken tehtaalle. 1977 valmistui koemalli Juko VK. Juko oli kaikin puolin puolivillainen viritelmä. 115 hevosvoiman moottori 10 tonnia painavassa jousettamattomassa vaunussa oli lähinnä huono vitsi. Juko oli 10 vuotta panssariprikaatissa koekäytössä, kunnes lahjoitettiin panssarimuseolle. Mutta Jukon puolustukseksi täytyy muistaa, että muutkin maat operoivat siihen aikaan samantyyppisillä vekottimilla. Esimerkiksi Scanian KP-Biel palveli monessa YK-missiossa ja osallistui Kongossa ihan tulitaisteluihinkin. Sillä operoineet irkut, intialaiset kuin ruotsalaisetkin olivat ihan tyytyväisiä ajoneuvoonsa. – 1980-luvulla Puolustusvoimat järjesti suunnittelukilpailun, jossa aika yleisesti määriteltiin minkälainen vaunu halutaan. Tehtaat saivat aika vapaat kädet tehdä oman luonnoksensa. Kilpailun varteenottavimmat vaihtoehdot olivat metsätyökoneeseen perustuva Valmetin Pava ja maastokuorma-autoon perustuva Panssarisisu. Valmetin Pava tarjosi paremman maastoliikkuvuuden, mutta oli maantiellä hidas ja vaikeasti huollettava. Panssarisisu tuli valituksi, koska se näytti varsin käyttökelpoiselta kokonaisuudelta. Hyvä huollettavuus, koska rakenne perustui testattuun maastokuorma-auton tekniikkaan, kohtuullinen kantavuus, riittävä liikkuvuus maantiellä ja maastossa sekä panssarointikin vaikutti ihan asialliselta. Ensimmäinen tuotantomalli XA180 tuli ulos tehtaalta 1983 ja heti 1984 saatiin ensimmäiset Pasit Libanonissa Unifilin käyttöön. Ja siitä saakka Pasi eri versioinen on ollut tuttu näky maailman kriisipesäkkeissä. Perinteisen Pasin suurin vahvuus kriisinhallintatehtävissä on, että siitä ei edes yritetty tehdä mitään superajoneuvoa, vaan ihan tavallinen ja tylsä panssaroitu maastokelpoinen miehistönkuljetusvaunu. Rakenteessa on tehty selkeitä valintoja, esimerkiksi peräpään luukku on kaksiosainen, se haittaa vähän lastaamista, mutta keskipilari on osa miehistötilan kantavaa tukirakennetta. Pasia voi ajaa yksinkin, mutta liikenteessä tarvitaan käytännössä kaksi, sillä vaunun johtajan tehtävänä on tarkkailla kaikkia kuolleita kulmia, mitä kuski ei näe. Ensimmäinen merkittävä versiopäivitys oli XA185, muutoksia tuli lähinnä moottoriin ja voimansiirtoon. Myös alkuperäistä 180 on vuosien varrella päivitetty 185 ominaisuuksilla.
Tuo tanko on vaierileikkuri, katkoo narut ja oksat ennen kuin osuu vaununjohtajan kurkkuun. Itse olen kerran ollut kuskina, kun tien yli roikkunut pyykkinaru napsahti poikki ja iski kuin ruoska vaununjohtajaa nakkipipoon. Ohjaamossa on 2 ja asiakastilan kannella 3 miehistöluukkua. Keskimmäisessä miehistöluukussa on usein asennettu asekehikko, yleensä 12,7 millin itko. Vaunun tekniikka on varsin yksinkertaista. Toimialueen korjaamalla voidaan tehdä isojakin huoltoja. Kolari- ja räjähdevauriotkin on pääsääntöisesti korjattu ihan paikan päällä. Olin YK-reissulla komennuksella Jenkkipataljoonaan, jonka pääkalustona oli Humvee ja M113. Niissä oli tiettyjä etuja Pasiin verrattuna, mutta amerikkalaisten yleinen mielipide omasta kalustostaan oli, että aina on jotakin rikki, odottaa huoltoa tai muuten vaan ei lähde käyntiin. Pasi oli niihin verrattuna tylsä, tavallinen ja erittäin toimintavarma ajoneuvo. Pasi on selkeästi työkone, joka vaatii enemmän huolenpitoa kuin kuluttajalle tehty auto. Moottori, öljyt, renkaat ja kaikki muukin tsekattiin vähintään viikoittain. Joku konttasi ihan alla kokeilemassa, että nivelet, jarrut, hydrauliikka ja paineilmaliittimet ovat ok ja ettei näy ylimääräisiä vuotoja. Säännöllisen epäsäännöllisesti jotakin piti pikkasen kiristää tai fiksata. YK-paseihin on tehty muutamia pieniä muutoksia. Suojasavuheittimet ja uintivarustus on jossakin vaiheessa disabloitu, vaikka potkurit ovat edelleen paikallaan. Syynä ilmeisesti, etteivät pojat ihan ajan kuluksi suorittaisi ominpäin vesistön ylityksiä. Osa vaunuista on varustettu ylimääräisellä jäähdyttimellä. Se jäähdytin on tietenkin moottoria varten, ei suinkaan miehistön mukavuuden kasvattamiseksi. Pasia on modernisoitu vuosien varrella. Perusrakenne on säilynyt aika ennallaan, lähinnä moottoria, voimansiirtoa ja panssarointia on hieman paranneltu. Vientivaunut varusteltiin erikseen ostajan toiveiden mukaan. Toimialueella vaunuihin on tehty ajankuluksi hyvinkin eksoottisia viritelmiä. Kuuluisin lienee Karin katolle poltettu musti. Musti oli 80-luvulla ihan tehokas ase, ja Pasi on edelleen asiallinen miehistökuljetusajoneuvo, mutta niiden yhdistelmä ei todellakaan ole osiensa summa. Äkkiseltä on paha sanoa, onko tuo viritelmä vaarallisempi ampujalle vai maalille, mutta legenda väittää, että ase olisi ainakin kertaalleen laukaistu näytösluonteisesti. Voin ihan itse kertoa, että Pasi on varsin helppo ajoneuvo ajaa. Lähdin YK-reissuun pikahälytyksellä ilman toimialuekoulutusta. Perillä sitten toisena palveluspäivänä ryhmänjohtaja istutti meikäläisen kuskin pukille, selitti ylimalkaisesti hallintalaitteet ja käski Pasin liikkeelle. Ensikokemus oli, että ajettavuus erosi tavallista kuorma-autosta lähinnä siinä, että näkyvyys on pikkusen huonompi, penkissä ei ollut oikein säätöjä ja poppivehkeet puuttuvat kokonaan. Pasin teho-paino-suhde ei ole erityisen hyvä, mutta kova vääntö ja onnistunut alustarakenne tarjoaa hämmentävän hyvän maastoliikkuvuuden. Ex-Jugoslavian kuoppaiset syrjätiet eivät olleet mikään ongelma, alle puolen metrin lumipeitteen vuoksi ei vaivauduttu edes lumiketjuja virittelemään renkaisiin. Ja jopa meikäläisen ajotaidolla se kiipesi melkein pystysuoria rinteitä kuin tyhjää vaan. Maantiellä Pasi kiihtyy 80 siinä kuin mikä tahansa kuorma-auto. Siitä ylöspäin reilun 100 vauhtiin tarvittiin sitten pidempää suoraa. Pasilla on tullut tehtyä kohtuullisen pitkiä reissuja maastossa, metsäteillä ja vuoristossa, enkä muista, että olisi ollut minkäänlaisia ongelmia. Ihan lähtökohtaisesti on hyvä muistaa, että Pasi ei ole varsinainen taisteluajoneuvo, jolla olisi tarkoitus rynnäköidä vihollista päin. Se on panssaroitu miehistönkuljetusajoneuvo, joka tarjoaa suojaa satunnaista käsiasetulta ja tykistön sirpalen vaikutusta vastaan. Siihen panssarointi riittää. Pasin alustarakenne antaa kohtuullisen suojan maamiinoja vastaan. Pohjapanssari, maavara ja pohjan viistorakenne ohjaa räjähdevoiman ulospäin.
Miinasuojaus tuli testattua heinäkuussa 1988, kun yöpartio ajoi Libanonissa arviolta 6-7 kilon ajoneuvomiinaan. Vaunu hyppäsi komeasti ilmaan, voimansiirto, kannatin ja hallintalaitteet vaurioituvat. Osuman saaneesta keskipyörästä jäi jäljelle vain riekaleita. Pasi kuitenkin teki tehtävänsä ja vaunun kolmihenkinen miehistö selvisi kolhuilla. Niin ikävä kuin tapaus olikin, niin se oli myös hyvä myyntireferenssi. Tapauksen jälkeen paseja kaupattiin Norjaan, Irlantiin, Ruotsiin, Viroon ja Hollantiin. Viime vuosina mediassa on epäilty pasin suojauksen riittävyyttä tienvarsipommeja vastaan. Kritiikki pitää osin paikkansakin. Vaarallisimmat tienvarsiräjähteet ovat satojen kilojen latauksia, ja pasia ei ole erityisesti suunniteltu suojaamaan kaikkein järeimmiltä räjähteiltä. Useita paseja on joutunut Afganistanissa tienvarsijuhannin uhriksi, tuloksena muutama kuollut ja useita loukkaantuneita. Mutta toisaalta riittävän iso räjähde on haaste jopa modernille taistelupanssarivaunulle. Nekin ovat kärsineet miehistötappioita vastaavissa iskuissa. Patria on parantanut uusien ajoneuvojen miehistösuojausta räjähdyksiä vastaan, muun muassa vahvistamalla pohjaa ja ripustamalla asiakastilan istuimet irti rakenteesta. Parolan panssarimuseossa on säännöllisesti yleisötilaisuuksia, jossa ajellaan pasilla. Kannattaa käydä kurkkaamassa juurikin siksi, että se pasi on aina näytöksen tylsin ja tavallisin ajoneuvo. Ainakin 10 maata operoi edelleen paseilla kriisinhallintatehtävissä. 60 rauhanturvakäytössä ollutta alkuperäistä XA-180 myytiin kunnostettuina ja päivitettynä asevelihintaan Virolle 2004, jossa ne saivat mallimerkinnän XA-180 EST. Patriaksi muuttuneen Sisun nykyinen tuote on raskaampi, modernimpi ja taistelukelpoisempi 8-pyöräinen Patria AMV. Mutta Patria palasi myös takaisin pasin yksinkertaisuuteen Patria 6x6-mallilla. Sen ulkoasu- ja suunnittelufilosofia nojaa pasiin, mutta tekniikka on laitettu kaikin puolin uusiksi. Ihan mielenkiintoista nähdä, miten hyvin pasin peruskonsepti pärjää tämän päivän markkinoilla. Pasaja on palvellut kriisinhallintatehtävissä yhtäjaksoisesti yli 35 vuotta ja näyttää, että ura tulee jatkumaan vielä pitkään.